On aika esitellä tämän torstai-illan todella loistavat pelaajat. Käykö sä hakee mulle ne laput? En mä tiedä, ketä täällä on mukaan. No mikäköhän se voisi olla? No, koitetaan arvata. No? Toppilan satama sijaitsee... Missä sijaitsee Toppilan satama? Sulussa. Ei. Koittaisin ratkaista. Ole hyvä. Polkka on lähtöisin Röömistä. Niin väärin. Oulu meni väärin. Yrittäisin ratkaista. Olepa hyvä. Hernekeitto on laskiaisen purkka. Ei se mikään. No voisi seuraavana päivänä, jos se on tehty. Niin. Mut hei, se meni pikkasen väärin. Torstailla ensimmäinen. Saatana. Tintti. Nopeasti sieltä mahtava leiskaitu. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Torstai-iltaa. Niin. Mikä helkutin kiitos. Sorry. No. Hyvä torstai-ilta. Eikö sä aloittanut? En mä pysty sanoa. Sä naurut mun korvaan ja... En mä voi, kun mä aloitin. Kyllä, eli aloitetaan. Esittelet sä... Esittelen mä. Esittele sä. Joo. Tässä mun uusi kravaatti. Erittäin... Ei. Torstai-iltaa teille kaikille siihen kotiin. Anteeksi. Viihtyisää torstai-iltaa teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja yleisölle täällä laivalla. Ja Jannelle kans! Oikein viihtyisää torstai-iltaa teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja yleisölle täällä laivalla. Ja tervetuloa pelaamaan. Oikein hyvää torstai-iltaa teille kaikille arvoisat TV:n katselijat. Onnenkyö... Blö blö blö. Morjesta vaan ja tervetuloa.